Lähestymme kurssin päämäärää, eli oman toiminimen perustamista. On vielä 5 juttua, jotka on hyvä tietää ennen perustamista. Jokainen seuraavista asioista käsitellään omalla videolla. Ensinnäkin, jos haet starttirahaa, tulee se hakea ennen perustamista. Toiseksi, on hyvä tehdä liiketoimintasuunnitelma. Kolmanneksi, kannattaa hommata erillinen tili toiminimen rahaliikenteelle. Neljänneksi, kannattaa miettiä, onko sinun järkevä hankkia jotain vapaaehtoisia vakuutuksia. Viidenneksi, sinun on tärkeää tietää, mihin rekistereihin ilmoittaudut, kun perustat toiminimen. Rekisterit videossa käydään läpi ennakkoperintärekisteri, kaupparekisteri ja arvonlisäverovelvollisen rekisteri. Ja lopulta käydään läpi, kuinka se ikioma toiminimi sitten oikeasti perustetaan. Perustamisen voi tehdä joko verkossa tai Y3-lomakkeella. Kaikki vaihtoehdot käydään läpi omilla videoillaan. Aloitetaan starttirahasta.